aikamoinen kiire. IC9622, tässä on lippu. Raiteet 3, Helsinki. 3236 on toi SR2. 15.30 lähtee. Siin se on. Onneksi ketään kuljettajaa ei näy vielä tossa. Oh, vähän repästöi. Onneksi ketään ei näy tuolla ohjaamossa, niin mä oon turvassa. 28202 on toi vaunu. Päästään junaan. Kuljettajaa ei vielä näy. Bombardieri valmista tää. Nyt painetaan ovipainiketta. Yes. Vaunu 4.